Heklun Abi-uutisista hyvää päivää. Hyvää päivää. Ympäri vuoden Abea suututtaneet ruokailuvuoroaikojen laiminlyönnit ovat yleistyneet entisestään. Abelle tarkoitettu ensimmäinen ruokailuvuoro on aina vain ruuhkaisempi ensimmäisen ja toisen vuoden opiskelijoiden toimesta. Abit järjestävät mielenosoituksen maanantaina 31. vastustaakseen väärin aikoihin ruokailevia. Abiturientit kasaantuvat ruokalan edustalle kello 11 aikaan osoittamaan mieltään suurella joukolla kylttien kerran. Väkivaltaisuuksilta vältyttiin, mutta tunnelma oli erittäin kireä. Tytti, sä et tänään päässyt ollenkaan omaan ruokailuusi. Millaisia tunteita tää herättää sussa? Siis ihan niinku raivon tunteita. Siis niinku mitä helvettiä? Meillä on oikeus syödä! Heidi Kohi, sinun luokkasi on aivan ruokalan vieressä. Miltä muiden tunkeilu Abian ruokavuoroihin on sinun silmiisi näyttänyt? No siis sehän on ihan järkyttävää, siis se on hirveätä, se on kammottavaa. Siis joka päivä mä näen tuolla niitä abiressukoita ja sinne ne yrittää raahautua ja saada edes yhden kalapuikon kaiken sen työn jälkeen, mitä ne tekee joka päivä reppanat ja eikä niille jää ikinä mitään. Ja se on ihan täyteen pumpattu koko ruokala ja joku abisia sit seisoo eikä sillä mitään ruokaa ole. Et se on ihan siis kivistää sydäntä, että se on ihan järkyttävää se homma, miten se toimii koko juttu. Eihän nyt ole mistään niin kuin yksilön epätietoisuudesta enää kysymys, vaan siis tämä on kerta kaikkiaan järjestäytynyttä rikollisuutta. Tämä on ihan järkyttävää, siis c'è la mafia qua, mamma mia. Miltä susta, Miro, tuntuu, että tämä ruokailu oli tänään taas tämmöinen? No miltäs kuvittelet? Aamulla oli kiva tulla kouluun. Nyt vituttaa! Helsingin kielilukiossa toteutetaan kielilinjan rinnalla vähemmän tunnettua WC-painotteista linjaa. Opiskelijoiden keskuudessa suurta suosiota saanut linja ei kuitenkaan miellytä kaikkia opettajia. Kielilukion matematiikan opettaja Sami Alaatupa kommentoi asiaa. No niin, meillä on nyt sitten se pistokoe. No niin, onko jotain kysyttävää? No, Arto. Semmosta vaan, että voiko mennä vessaan? No niin, tietysti. No menen nyt. Selvästi WC-painotteinen lukio. Joo, tämähän on tosi vaikea nykyään pitää täällä mitään tuntitestejä tai pistokokeita. Ylipäätänsä matikan opetus on vähän niin kuin vaikeutunut, kun on näitä lakisääteisiä WC-taukoja. Mutta ne kuuluu tähän WC-painotteiseen lukioon. Me ollaan tässä WC-painotuksessa niin kuin Helsingin edelläkävijöitä. Että toisaalta Vuosaaren lukio uhkaa kyllä meidän asemaa tässä, että meillä on kova kilpailu tässä WC-painotuksessa. Ja sitten on tässä kyllä huolenaiheitakin, että tämä pingispainotteinen lukio, niin se uhkaa vakavasti tätä WC-painotteisen lukion ideaa ja opetussuunnitelmaa. Saattaa olla jopa niin, että ne, jotka lähtee katsomaan tai lähtee WC-hen kesken tunnin, niin saattaakin jopa mennä sinne pelaamaan pingistä. Ja se on suuri huolenaihe tässä. Historian tutkijat uskovat päässeensä Jeesuksen jälkeläisen kannoille. Löytö on monessa suhteessa merkittävä. Kukaan ei uskonut, että Jeesuksella olisi vielä elossa olevia jälkeläisiä, saati, että yhden heistä löytäisi Suomesta Helsingin kielilukiosta. Tutkijoita on muiden huomaamatta majoittunut kielilukion tiloihin hankkiakseen lisää tietoja epäilyn Jeesuksen jälkeläisen sukujuurista. Tähän mennessä saatujen tietojen perusteella tutkijat ovat erittäin varmoja
että kyseessä on oikea Kristuksen jälkeläinen. Tutkijat myös kertovat jatkavansa selvitystä, mutta toistaiseksi tutkimukset etenevät hitaasti epäilyn vastahakoisuuden takia. Tutkimukset ovat edenneet vasemmalta oikealle, ylhäältä alas ja ympäri ämpärinsä. Meillä on todisteita, että tämän koulun kouluisäntä olisi suoraan Jeesuksen jälkeläinen. Tätä ei ole tosin voitu todistaa ilman DNA-näytettä. Meidän pitäisi saada DNA-näyte hänen jeesusmaisista hiuksista. Mutta tämä on ollut hyvin vaikeaa, koska tutkimus on tällä hetkellä jäissä kouluisännän hyvin ison aggression takia. Helsingin kielilukiossa vallitsee valtava väsymysaalto. Ongelma koskee lähinnä Abea, mutta viime aikoina myös opettajan on nähty torkahtelevan mitä oudompiin paikkoihin. Ongelma on alkanut ottaa suurta roolia Abian opiskelusta, mikä on herättänyt muun muassa psykologian opettaja Virpi Hiltusen huolen. Saavutimme myös toisen opettajan kommentoimaan tilannetta. Toistaiseksi nimettömänä pysyttelevä opettaja kommentoi tilannetta seuraavasti. Töttörö. No, unihan on tietysti tärkeää ja se on vähän niin kuin mä olin nuori, niin sanottiin, että kun nuori nukkuu, niin se on vähän kuin laittaisi rahaa pankkitilille, että toisaalta siinä on hyvätkin puolet, että se jos tallettaa rahaa vähän tuonne elämäntilille, niin kyllä siitä sitten varmaan hyvä Kyllähän tämmöinen nukahtelu absurdeihin paikkoihin on ihan jokapäiväistä ja spontaania. Että sitä nyt tapahtuu välitunneilla ja tunneilla ja ruokalassa ja sit kokeissa. Helsingin kielilukion koripallojoukkueen menestys on ollut tänä lukuvuonna merkittävän huono. Tähän mennessä joukkue on hävinnyt kaikki tämän kauden 69 peliä selkein numeroin. Saavitumme joukkueen valmentajan Kim Westin kommentoimaan asiaa keskeltä joukkueen harjoituksia. Come on! Hei, anteeksi. Mitä? Miten luonnehtisit teidän joukkueen tämän kauden erittäin surkeata peliä? Voi vittu. Mä nyt sanon viimeisen kerran. Me pelataan itä-helsinkiläistä koripalloa. Jos se tyyli ei miellytä, niin tästä voi lähteä pois. Suksuni mäkeä sinä. Noniin, eli mä selitän vielä kerran. Me pelataan itä-helsinkiläistä koripalloa. Meillä on ollut hyviä pelejä, pelkästään hyviä pelejä. Me ollaan pelattu fyysistä peliä, tuomarit ei ole tykännyt. Tässä me ollaan pelattu jossain Saakelin Kokkolassa, missä tuntit ei osaa viheltää. Se ei ole meidän syy, että meillä on huono menestys tällä kaudella. Niin, onko kysyttävää, hä? No mutta eihän teillä ole vielä yhtäkään voittoa. Edes tasapeliä. Siis mä nyt selitän. Meidän tilastot pelkät numeroiden valossa. Me on pelattu paras kausi 10 vuoteen. Ja mulla ei mitään väliä, mitä voitto tai häviöt alkoi, siis koska se numerot kertoo kaiken. Se kertoo kuka on koulu paras, se kertoo kuka on koulu surkea. Asia menee tällä. Onko lisää kysyttävää? Helsingin kielilukion limuluokkaan on murtauduttu. Murto tapahtui perjantaina 27. tammikuuta iltapäivällä. Yksin toiminut murtautuja vei oleskelutilasta limonaadia ja käytti tulostinta luvattomasti. Kukaan ulkopuolinen ei loukkaantunut tilanteessa, mutta murto myös näytti lyöneen päänsä. Poliisi tutkii asiaa.
Ne uutistunnari. Just kun me chuuattiin. Ei loukkaanko, mutta vittua. Mitä vittua sä teet? Mitä sä teit? Tää oli menos hyvin. Mähis. Siellä ei ollut mitään. Onko silmäväri? Nyt kun on nää Taas on hyvä. Hankkiakseen lisää